tässä meillä esimerkiksi on tullut takavarikkona tämmöinen lääkepurkki, jossa lukee Rivotril, Clonazepam. Ja sieltä on sitten löytynyt useita tabletteja, osa ehiä, osa rikkinäisiä. Ja me ei yleensä luoteta siihen, että mitä täällä lukee täällä purkissa, vaan analysoidaan sitten sieltä ainakin osa näytteistä, että todetaan mikä se vaikuttava aine on, koska nämä aika usein on sitten väärännöksiä. Eli tässä meillä on uuttovaihe menossa, eli siellä on useammasta eri jutusta näytteitä kukin omassa koeputkessaan. Ja nyt kun nämä on aika usein kiinteitä näytteitä, niin ne pitää liuottaa sitten puskuriin ennen sitä varsinaista laiteanalyysiä. Eli kaikkiin laitetaan sopiva määrä puskuria, jonka jälkeen sitten laitetaan liuotin ja uutetaan sitten sieltä ne kiinnostavat ainesosat sinne liuottimeen. Ja sen jälkeen sitten uuton jälkeen tehdään tuo kaasukromatografia ja massaspektrometrinen analyysi. Josta sitten yleensä saadaan tietää, että mitä ainetta se näyte on sisältänyt. Ja niissä tapauksissa, joissa on suurempi näytemäärä kyseessä, niin tehdään sitten myös ainakin näiden tavallisempien huumeiden, eli amfetamiinin, metamfetamiinin ja kokainin kohdalla lisäksi pitoisuusanalyysi. Amfetamiinia meille tulee kaikkein eniten kaikista huumausainenäytteistä ja toisena on sitten marihuana. Eli tässä on esimerkki tämmöisestä kasvatusjutusta, jossa on poliisi takavarikoinut 7 isoa kannabiskasvia. Ne on kaikki täällä samassa pussissa. Kasvinäytteistä me tutkitaan pelkästään nuo kukinnot, jos sellaisia on, ja jos kukintoja ei ole, niin sitten voidaan sitä lehteäkin tutkia. Eli koeputkeen otetaan sieltä edustava näyte, joka sitten uutetaan liuokseen, ja liuos on sitten se, joka tutkitaan kaasukromatografi liekki-ionisaatiodetektorilla. Ja sieltä pyritään sitten saamaan esiin tetrahydrokannabinoli, joka on kannabiksen vaikuttava aine, eli THC lyhyesti.